ne on oikein sairaalta, ne on pois siitä kehosta. Ne kertonut asiakkaat mulle jälkeenpäin, että on leikkauksista jossain, joo, näkee itsensä katosta, eikä tunne sitä kipua. Ihan että... mä oon kuullut tässä, joo, kuullut aivan vakuuttavia asioita, että mitä he ovat puhuneet, kirurgit ja hoitajat ja tilanteesta, ja se on aivan totta. Joo. Mulla on ollut lapsesta lähtien lähtenyt, siis en mitään yrittänyt, vaan lähtenyt vaan pois ja näkee, kun itse nukkuu sängystä. Ja meidän kehohan ruumis, tämä tarvitsee unta, mutta se sieluhenki, minä itse, ei tarvitse. Joo. Voi sitten matkustella ja kiertää missä vaan, ettei kuolla maailmaa. Ajatella kuule tämmöisenä, vähän niin kuin vapaa matkustaja näkee. Niin, kyllä. Se olisi mahtavaa. Kyllä. Kuule, mulla olisi vielä tämmöinen askarruttaa tämä taloudellinen tilanne, kun viimeksi jäi siitä, että nyt on niin kriittisessä tilanteessa, että... Sinä olet. Joo, että olen myös paljon sairaalassa, sen kesän aikana, ja on paljon sairaala maksuja ja ei riitä rahat, ei riitä, tulee työkyvyttömyys eläkkeellä. Ja tässä nyt olisi sitten joku mahdollisuus sulle tarjoutua, onko tämä työtä tai joku ihan tässä ja nyt? Kuule, työ on nyt mahdottomuus, että olen työkyvyttömyys eläkkeellä. Joo, mutta täällä joku tarjoutuu, joku juttu, se näkyy. Kyllä ne tietysti vaan, sä oot kyllä itse hyvin herkkä, että sä vaistot ja tiedät asioita. Ja selkeästi selvänäkijä myös, ja täällä tulet muistelemaan kaikkia menneitä ja tämmöisiä rankkoja tuntemuksia, että sä oot niin sidottu, mietit ja sitten... Miten sä koet, että sä oot niin yksinäinen tässä kaiken keskellä, yksin? Joo. Tämä pitää paikkansa, että tämä sairaus on ajanut minut aivan hirvittävän masennukseen. Olen apua hakenut ja ei sellaista apua saa mistään. Se on vakava masennus, joka tämmöisiä rotkahduksia tulee, niin kuin olisi niin kuin hiiren kirjuun. Sisään putoisi, mistä ei saa mitään otetta. Onko sulla nyt kunnon lääkitys? Mulla on lääkitystä niin hirveästi. Ja ota nyt kaikkiin mahdollisiin vitamiineja ja hivenaineita, jos tarvitset niitä. Oikein kunnon annoksia, isoja annoksia. Mulla on. Mulla on, että olen nytkin aloittanut tämän, voi kun ilkeäkö mä tässä nyt televisiossa sanoa, kun en osaa sanoa sitä, mitä lääkettä, mutta tämmöinen, tiedätkö semmoisen upipuu? Joo, tiedän, joo. Mä en osaa sitä sanoa muusta. No ihan sanoa, tietää. Niin, sitä olen aloittanut ja menee B-vitamiinia, moni ja vaikka... Sitten saa olla uusia vesi, noin B-vitamiinit, eikö noin vaikka suuri osa vesiliukasia, että niitä voi ottaa enemmän. Joo, no ilmeisesti on aika vahvaa, missä on monenlaista ja on kyllä kaiken, mutta kun on niin paljon kaikkea muuta lääkettä, tämmöistä kolmiolääkkeitä. Joo, mutta nämä vitamiinit olisivat kyllä tärkeitä siinä. Joo, nimenomaan hivenaineen tilalla ja vitamiinit aamulla. Joo, niitä kyllä on myös aika sanaa. Joo, mutta tämä masennus niin kun, sitoo minut, kun tuossa oli puhetta, mitä sanoin, minä olen tällä niin kun huoneeni vankina, että olen ulkomaailman sulkenut pois, eli olen niin masentunut, että ymmärrän... Et sä käydä lenkeillä? En. Joku tulisi ottaisi kädestä kiemeen. Kyllä olisi. Tähän oli se oikein potkua antaa ihan persillekin, mutta anteeksi, takapuolelle ihan potkua antaa. Mutta kun minä ymmärrän päästäni,
se niin